Juha Hämäläinen, millaisille matkailijoille suosittelisit matkailuautoa ja sitten taas matkailuvaunua? Joo, lähtökohta on siinä ensinnäkin, kun aloittaa tätä harrastetta, niin kannattaa ensin joko kaverilta lainata tai vuokrata matkailuväline ja sitten katsota, soveltuuko se itselle ja perheelle vai ei. Mutta lähtökohtaisesti matkailuvaunu on sellainen, jos aikoo pysyä paikallaan, niin sanotusti mökin korvikkeena, tai jos on perheellinen, silloin vaunu on parempi. Molemmilla on hyvät puolensa, ei voi suoraan sanoa, että kumpi on parempi kenellekin. Missä hintaluokassa sitten liikutaan, jos tämmöisen harrastuksen haluaa aloittaa? No ihan halvimmillaan tietysti saa käytetty vaunu muutamalla tonnilla. Ylärajahan tänä päivänä varmaan ei ole olemassakaan, että niitä on niin hyvin varustettuja matkailuautoja ja vaunuja, että se on ihan oman lompakon paksuudesta ja vaimon ystävällisyydestä, mikä tähän sallii. Missä päin suosittelisit matkailuautolla matkustamaan? No vaihtoehtoja on paljon, mutta lähtökohtaisesti Suomi on ensinnäkin sellainen maa, että Suomi kannattaa tutustua ensimmäisenä. Ja sitten kun lähdetään Eurooppaan, maailma on avoin Euroopan osalta ja toki pääsee pitemmällekin. Ja tänä päivänä myöskin Venäjä on tullut vahvasti mukaan. Siellä on ihan uutta näkemistä ja paljon. Tää muistaa, että Venäjä on jokseenkin laaja maa. Mistä saa lisätietoja, jos karavaanimatkailusta kiinnostuu? No meidän sivultamme karavanarit.fi, sieltä löytyy kattavaa kattausta joka lähtöön. Meillä on sitten omat yhteyshenkilötkin olemassa eri, sanoisiko maan osien osalta, jotka hoitavat näitä asioita ja tietävät tarkemmin. Mutta kaikki tieto löytyy meidän omilta sivulta. Onko jäsenyys SF Karavan ry:ssä pakollinen sitten matkailuautoilijoille? Toki me toivoisimme, että näin olisi, mutta ei tietenkään. Suomalainenhan saa tehdä omat päätöksensä, kuinka haluaa olla niin sanotusti villiä, vapaan tai liittyä järjestöön. Me suomalaiset olemme kyllä järjestöaktiiveja, me haluamme liittyä järjestöön. Ja toisaalta SF Karavan tarjoaa sellaisia etuja, että se jäsenmaksu, pieni jäsenmaksu hyvin nopeasti kuittautuu ihan muutaman päivän oleskelu muun muassa meidän omilla alueilla tai jossakin muissa jäsenetukohteissa, mitä meillä on. Ja etuja kaiken näköisiin asioihin aina. Kaasusta lauttamatkaa siltä vielä löytyy, että kyllä ne kannattaa käyttää hyväksi.